Kemirähän ei ole aikaisemmin tavoitellut suurta yleisöä viestinnässä. Me lähdettiin tähän Maikkarilla tänä kesänä alkavaan Itämeri-sarjaan mukaan tietysti kokeilumielessä, mutta myös ihan velvollisuuden tunnosta. Eli meillä on konseptia ja osaamista Itämeren suojelutyöhön, Itämeren puhdistamiseen, ja meidän mielestä pitää levittää niitä. Ne on kustannustehokkaita ja hyviä ratkaisuja. Me ollaan kemiallisessa vedenkäsittelyssä lähes kaikissa Itämeren kaupungeissa mukana. Ja ollaan levitetty tämmöistä jätevesien fosforin saostamista niin tänne Itä-Euroopan maihin. Tällä hetkellä meillä on miellyttävä haaste liiketoiminnassa. EU asetti Itämerelle Itämeri-strategia, joka tarkoittaa sitä, että Puolassa, Baltian maissa, mutta yllätys myös Saksassa, niin fosforirajat kiristyvät, joka lisää meidän liiketoimintaa. Täällä Itämeressä, mikä on suuri uhka, niin puhutaan tällä hetkellä tämmöisistä haitta-aineista, orgaanisista haitta-aineista, lääkeainejäämistä, hormonihäiritsijöistä. Yksi tämmöinen 10 vuotta sitten niin alettiin puhumaan, että jätevesipurkuputken ympärillä, niin sieltä ei löydy poikakaloja. Kesä on lyhyt ja Oulussa niin viime kesänä loppukesästä uimaranta suljettiin sen takia, että se ei täyttänyt näitä uimavesivaatimuksia, eli siellä oli bakteereja, patogeeneja. Tänä kesänä oululaiset halusivat varmistaa, että koko kesän Nallikarissa pystyttäisiin uimaan. Niin he aloitti projektin niin, että jätevesi desinfioidaan ennen kuin se puretaan sinne mereen. Ja tosiaan tämä sarja, niin tämä tehdään vapaaehtoisvoimin. Kaikki nämä toimijat on sitoutuneita tavalla tai toisella Itämeren puhdistamiseen, mutta siellä on huippuammattilaisia. Siellä oli myöskin Maikkarin tämmöinen tähtijuontaja Heikki Paasonen, joka ihan samalla lailla osaa siellä vapaa-aikana keventää kuin mitä hän estraadilla keventää juttuja. Mutta kyllä mä näin Heikki Paasosen myös turhautuneena ja pettyneenä, että kun se oli sukeltanut tuossa Uuttoon edustassa, niin meren pohjaa ja hän nousi sieltä, pulpahti pintaan ja sitten tähän hän jää kellumaan. Mä en lähde mihinkään, mä en lähde ennen kuin Itämeri on pelastunut.